maanantai 11. päivä toukokuuta. Tänään ajattelin kuvata tällaisen päivä Teston kanssa jakson taas, jossa mennään aamusta iltaan. Tosiaan kello on niinku 10:50 ja mulla on tossa parturi. Mä en tai kuka ihmeen idiotti varaa maanantai 9 tyttöjen kampaaja. Nimittäin mä oon viime vuonna mennyt 3:00 nukkumaan. Mä tein 3:00 aamulla töitä. Mä menin niinku, nyt pitkä työunet. Ja sitten mä katsoin mun kalenterin. Ei vittu, mulla on tossa niinku 6 tunnin päästä kampaaja. Kampaaja, kyllä kampaaja. Vaikka mulla on kalju, mä sit oikein kampaajalla. Kuumetukka kuntoon. Mutta siirrytään positiivisempiin asioihin. Mulla on Test Original ottanut erittäin suuren harppauksen eteenpäin. Tuli uusia soppareita, uusia isoja juttuja saatiin käyntiin. Tää on lähdössä käyntiin vasta, mutta niistä mä tässä jaksossa vielä voi enempää puhua, mutta luultavasti ensi jaksossa ilmenee sitten enemmän, mitä kaikkea hienoa on tapahtumassa. Joten laita kanava subaukseen, koska sä et halua missaa seuraava jaksoa todellakaan. Uusien asioiden myötä Test Original ja ylipäätään mun koko elämä tulee ottamaan aika helvetin hienon ja suuren ja mahtavan ison käänteen. Ja siitä poikki tietysti myös teille paljon kaikkea uutta sisältöä, matskuja ja tämmöstä. Joten stay tuned, kohta lähtee Testo Timon elämä aika isosti taas nousuun, aivan helvetin mahtavaa. Pikkusen on myös jopa kisasuunnitelmia laitettu kalenteriin, mutta koronan myötä kisoja perutaan koko ajan, joten saa nähdä, pääseekö Testo Timo tänä vuonna esimerkiksi lavoille ollenkaan. Ja myös nämä uudet työkuviot, jotka helvetin hienoja isoja, niin mahdollistaa mun elämässä paljon muita asioita, joten saattaa olla, että kisahommat jää, mutta mä toivon suuresti, että kisat järjestettäisiin ja pääsisi käymään tänä vuonna vielä lavoilla. Uuden laajennuksen myötä myös Test Originalle on tällä hetkellä varaston tyhjennysalennus, eli mä haluan tyhjentää mun varaston, koska mallisto muuttuu ja laajenee, suurenee todella paljon. Joten meillä on varastotyhjennys tällä hetkellä menossa, eli vielä on aikaa käydä tsekkaamassa ihan huikeita alennuksia tuotteista. Joten se on vähän niinku nopeet, se on hitaat tällä hetkellä, elikkä mä en tiedä milloin tää jakso tulee ulos, mutta varmaan 1-2 vielä on auki verkkokauppa. Senkin kauppa menee hetkeksi aikaa kiinni, kun uusi aukeaa. Nyt on parturista päästy töihin ja lämmitän tässä kanat ja riisit. Ja sen jälkeen mä viimeistelen mun kirjanpidon, jonka jälkeen mä menen viemään mun kirjanpitäjälle. Ja sitten on Timon aika treenaamaan, joten let's go! PTVn tankon nurkasta tällaisen Hammer-tangon. Tässä oli tyyli hämähäkiseitit vielä päällä. Tätä ei hirveän paljon käyttänyt. Ja tosiaan mä oon kova punnelta. Mä pystyn punneltaan 220 toista, mutta ei se kyllä mun rintalihaksen näkee heitä. Eikä punnerusvoima, penkkivoima on jo tapitettu. Ja nyt pitää vähän kohdistaa rintalihakselle sitä puristusta. Niin tänään mä kokeilen vähän toista hammerotetta ja vähän eri tekniikoita rintalihakselle, jos saa sieltä vähän rintaa enemmän kehittymään. Tuppa menee vähän olkapaljan ojentajille kaikki punnerukset nykyään. Ne oli jo dominoivat. 3 4 5 1/2 6 menee vaan. 7 oli. Asia siellä 2. Ja viimeinen. Ylös. Miltä tuntui?
Aika hyvä olla itse. Ihan... Mä tykkään tästä laitteesta. Tää on kiva laite. Vaikka Arton ei tykkää. Mä en tykkää. Se on käytetty kun Linnanmäellä on se pituusrajoitus. Ai miten saa mennä laitteeseen, niin näissä laitteissa on niinku voimatasorajoitus. Niin Arton ei vielä ylä tähän voimatasolaitteeseen. Että Arton ei tarpeeksi lihaksista niinku käyttää tätä laitetta. Timo! Mikä on sun paras kyykkysarja? No niin, nyt kun saa niin kovaa ajan, niin näytäisi niin miten kovat ajat tekee jalkapressisarja. On brokkoli sun kautta. Brokkoli! Team Keliakia. No niin. Tosi smoothi sen, jarru. Sitten mennään vaan. Painen reisillä. Viimeiset 5 vuotta ei ollut niin, mutta kyllä sä tiedät kodalle. Sieltä. Kolo, kunnon paine. 4, rauha. No niin. Sieltä. 5, vähän rytmiä. Sieltä, sit otetaan vaan pitoinen putki. Jep. 3, 2 vielä. Ja viimeinen, syvältä. Op! Yes! Oi vittu. Tää yksi liukumäkipenkki. Entä se liukumäkipenkki? Mä näytän teille liukumäkipenkki. Se alkaa liukumäellä ja se menee penkkikunnelluksi seuraavaksi. Sä et pääse pois tuolta. Oota, mä otan leveä maassa, mutta kyllä mä pääsen. Treeni oli hyvä. Niin tosiaan kaikki noi vaatteetkin, mitä mulla oli tuossa treenissä päällä, niin varastotyhjennyksen alennusmyynti, klikatkaa description boxista. Sieltä löytyy erittäin halvaa. Käykää tsekkaa. Hyviä treeniohjelmia myös siellä halvalla. Nytten takaisin toimistolle tekemään safkaa. Siitä pitäisi käydä valmentavien sähköposteja läpi, eli raportit tsekkailla aina maanantaina. Ja sitten pitäisi keksiä jotain hauskaa. Mutta mitä? Mitä hauskaa mä keksin maanantai-iltaan? Kohta se varmaan selviää. Ai saatana! Kenen työpaikalla on sauna? Käsi ylös. Nytten on saunottu, runkattu, vastattu valmennettavien sähköposteihin ja nyt mä käyn nopeasti heittää eilisiä tilauksia postiin. Tän päivän tilauksia mä en vaan jaksanut tänään tehdä. Kello alkaa olla jo 6. Mä vien postipaketit, sit mä menen kauppaan, käydä katsoa hyvää safkaa. Mulle on ilmeisesti ilmennyt keliakia. Tää on ihan uusi juttu. En oo vielä 100% varma, mutta vatsaongelmia oli 5 viikkoa ja probiotit, kuitu, ripulilääkkeet, mikään ei tuntunut auttavan. Sitten aloin miettiä sitä gluteenia. Lopetin täysin gluteenin syömisen. Parin päivän päästä helpotti. Söin vahingossa gluteenia yhdellä annoksella. Tuli taas ripulipaskaa. Ja nyt taas ollut niinku normaalia ulostetta. Tuollaisen 5 viikon ripuloimisen jälkeen ihan kuiva kova kakka tuntuu kyllä niinku aika kivalle. Se on kyllä aika kiva juttu kuulkaas. Mutta mennään katsomaan sitä vittu gluteenitonta ruokaa. Ja mä sanon sen, että vittu tää on helppo jos mulla on keliakia. Se on niinku mä oon aina sanonut, että tää on jokin näköinen ruokavammaisuus, jos sulla on allergia tai ruokarajoite, laktoosintoleranssi, keliakia tai tälleen, mutta totuudessa niin sun elämässä muuttuu vitusti helpommaksi. Ja myös lihominen on huomattavasti vaikeampaa, koska kun kahvihuoneessa tulee pullia ja koko ajan tyrkytetään kissaristeissä kaiken maailman herkkuja, pipareja, kakkuja, niin vittu, sä voi syödä niitä kuitenkaan, niin paljon helpompaa pysyy omassa ruokavaliossa. Paljon helpompaa. Tää on hyvä juttu. Toivottavasti kaikilla tulisi keliakia, no ei. Tää on hyvä. Mennään nyt toistaiseksi näillä. Jossain vaiheessa me kokeillaan taas syödä vähän sen
gluteenia. Katsotaan millaista ripulia rosketta sitten tulee. Ja jos sitten tulee vielä varppusparvea, niin sitten tiedetään se, että se on keliakia. Toki voisi lääkärissäkin käydä keliakitesteissä, mutta fuck that shit. Olen itseni oma tohtori, jos näin voi sanoa. Mutta jep, nyt mä en kuvaa ja aja samanaikaisesti, joten let's go. Sinne lähti maailmalle matkaa. Joku 300 grammaa. Se on aika hyvä. Valkosipulilohta. Kokeillaan tämmönen perunamuusi kerran. Ja koska mä oon off-seasonilla enkä dietillä, mä voin vielä syödä leipää. Ja Arton on keliakikko. Niin hän sanoo, että nää Frian paahtoleet on pakkasesta hyviä. Mutta se ei nyt tarkalleen sanoa mikä näistä. Täällä on erilaisia. Kyllä me otetaan tällaisen valkoinen friiharve. Kokeillaan. Kaikki muut gluteenittomat leivät on ollut ihan perseestä. Mukaan lukien Mäkkärin gluteeniton hampurilainen. Ihan kaameita. Ei enää ikinä Mäkkäri, jos mä voin gluteenin syödä. Ei enää ikinä Mäkkäri. Pitkä päivä on tullut päätöksensä. Testotimo on erittäin väsynyt. Paukutin sitten töitä aamusta iltaan. Näin se taas meni. Haluan mennä leffaan, mutta elokuvateatterithan on tietysti kiinni koronan takia, niin onneksi mulla on oma elokuvateatteri. Tuolit, videotykki ja valkokangas. Tähän mä kelasin pötkyttää mennään ja katsella tästä jonkinnäköisen elokuvan. Kiitokset, kun katsoin videon alusta loppuun. Muista suba-kanava peukuttaa ja käy tsekkaa hyvät alennukset heti ensi kertaa.